Toi on tähän tarkkaa. Älä toi ota tähän näin. Sitä alkaa pikkuhiljaa, kun oikein tarkkaan katsot, niin rupeaa aamottumaan kulkuväline. Suolaa. Mikä? Suolaa. Ei oo suolaa. Kahan nyt. Siitä rupeaa aukeamaan kulkuväline. Rusifiksi! Ei oo rusifiksi. Ei oo rusifiksi. Sillä voi lähteä kisoihin. Siinä on kolme pyörää ja ratti. Murkulaheitto. Ei oo.